Mummi! No mitähän? Tää on tämmöinen pitkästä aikaa. Et oo käynyt kyllä. No ei. Miten se näin? Se menee aivan oikein. Onpas täällä ihan uudenlaista. Uudenlaista? Täällähän on rimpattu. Eikä minullekaan mitään kerrottu, että... No siitä on jo aika, 2 kuukautta. Onko kaikki sun kirjatkin tuotu tänne? Nämähän on joku... Siis nämähän on mun pikku, siis mä oon 3-vuotiaan no kirjoja. Kyllä, niin varmaan joskus oot sinäkin. Ei, no en mä luen suoraan, tai tiedä. Koulukirjoja. Ja kattos, tänne on tullut seurakunnan lehtikin. Seurakunnan lehti? Niin. Luetaappas, täällä on varmaan tutuista. Luetaappas yhdessä. No tossa on kyllä tuo Jees-lehtikin. No niin, lue sä sitä lehteä, niin se onkin jo hyvä lehti, tosi hyvä lehti. Täällähän on ihan tutuista ihmisistäkin kuvia. Jaahas. Ai niin, mitä nyt käydät tarkistamassa tietoa? Mitä se muun oikein? Mitä tämmöset kummoten? Miten se voi nähdä mitään? Ei se voi olla. Pitäisikö? Eihän tässä näe mitään. Mitä ihmettä? Ei näin voi käydä. Niin se mulle. Tuleeko? Kävin katsomassa tuolla, mitä äitilles kuuluu, kun huuteli tuolta. Joo. Kyllä. Ei ole kylmä. Tässä on aika jännä juttu tässä on. Joo. Tuo, mitähän nyt on, kun minä en näe mitään. Ai niin ne silmälasi. Tähän minä ne jätin kyllä. Joo, niin kummallista. Tässähän minä istuin vähän aika sitten. Joo, tässä. Olisikohan tipahtanut, kun nousin? Ei täälläkään. On se merkillistä. Eikä minä niitä mukaani ottanut. Ei niin mielenkiintoinen juttu kesken. Voi hyvänä. Voi niin parhaat silmät. Niin. Kerrankin mä näin jollakin laseilla kunnolla, eikä... Voi, onko mä näin nyt jonnekin taas? Kuka? Niin kuin tässä kävi semmonen juttu, että kun mummi oli, tai siis kun sinä olet siinä ja... Niin? Ja oli silmällä sitten oli tossa. Niin, siinä ne oli. Joo. Ja sitten mä niinku... Aattelin koittaa, että näetkö mä niillä jotain. Sinä? Etkä niin. Sinä niillä nyt mitään näe? En mä koitin tällä, mutta en mä nähnyt jo. Odotan vaan aikaa, kyllä sinä niitä joskus sitten saat pitää kanssa, kun tulee tarpeeksi vuosia. Sitten mä pistin ne tohon takaisin. Niin. Ei siinä kyllä ole. Mikä niille sitten? Onko täällä joku käynyt? No sit ne... Putous tuosta lattialle. Ei näin. Ne on. Ne on täällä.
kun mä astusin niiden päälle. Hui. Ihan vahingossa. Ihan vahingossa. Ja mä... Anteeksi. No voi pikku Lauri, ethän sinä nyt niitä tahallansa tehnyt. Kyllä se on ihan, ei kannata itkeä. Mummi antaa anteeksi, saat anteeksi. Mummi ostaa uudet lasit, jos vaikka saa korjautettua, kun siinä näkyy olevan, että lasikki on ihan eheet vielä. Älä suotta.